vuotta vielä tämän jälkeen. Onko 2 tämän jälkeen? Me lähdetään. Okei. Katsotaan Alehen kanssa. Siikataan tää, miten tää. Tää on edes yhden mallisijoituksen. Ei, voitais sopia niin, että tullaan joskus yhden aikaa takaisin. Okei. Joo, meiltä on vielä muutama tulos tuosta edelliseltä kaudelta. Kertokaa niillekin. And the starting position was Stand by! Paikkailija jostakin syystä on varmaan. Tässä oli varmaan Niemellä ja Tuntita vähän kyseli, miten on ampunut. Nyt noita aukkoja. Nopeasti pitää. Mäkin ajattelen, joo. Niitä täällä huomia ei kyllä. On tynnyreitä tällä. Joo. Se on vähän katsottava sitten, miten se on. Sille ei varmaan hirveästi merkkiä. Joo. Napille mennessä on kuulemma hyvää aikaa. Laukaa valittaa. Joo. Kato varmistaa, että on tarpeeksi. Mennään. Paljon sulla oli aika edellisessä?